Mä oon Ronttu. Ja tänään me pelataan Robloxissa. Pelataan täällä jotain boat-peliä. Ja mä en tiedä yhtään miten tää toimii. Mä oon vähän pelannut tätä, mutta mä oon ihan pihalla. Mä pelasin tätä äsken, mulla aika paljon mässiä. Mä en tiedä onko toi paljon, mutta kuitenkin. Quest. Kuitenkin. Mä buildasin tässä toimivan laivan. Eli joku. Load. Jos täällä kuuluu outoja, niin taustalla mä oon uudestaan asiaa, sitä remontoidaan jotenkä jaa. Jos mä päästäis ton kaverin perään, niin sit meillä olisi vähän paremmin jutut. Ja mä tykkään ajaa sitä. Mitä toi kaveri tekee tuolla vesiputouksessa? Mitä sä teet tuolla vesiputouksessa? Mäkin haluun. Mitä sä niinku teet? Mitä sä teet? Ai mä oon junissa. Pääsetkö mä pois nyt? Kiitos. Yes. Käy semmonen glitchi, että tää lataa, jolloinka täällä ei oo esteitä ja alkaa. Oi vitsi, tuu mun eteen. Okei, mulla meni tuonne tykki. Mitä täällä tapahtuu? Lähetä mulla puukolla päähän. Please, mä pyydän. Ei se oo tuhma. Tässä tulee aina ongelma. Tässä pitäis olla joku turbo, mutta kun mä en saa sitä laittaa tähän mun koneeseen. Eiks toimis? Kaasuko mä? No. Ai, ja karamba, kerjämpä. Tää on kiva. Ei saa uida, on paha. Oh my god. Oh. Offa. Tää on paha. Tää on tosi paha. Tää tykkää sauta. Jos tää laskee, niin mä huudan. Mutta nää krokotiilit on ärsyttäviä. Mä syötän mun laivoja, mun tykkis menee rikki. Eli nyt ei muuta kuin istutaan tässä laivassa ja kun me kuollaan. Tai tässä on seuraava ja kuollaan siinä. Juu. Mitä no periaatteessa päästiin. Ei! Paljonko nää massia? Ja Legendary Chest, here we go. 52!
Mitä mä teen rautaovella? Toinen turbo, nice. Toi oli hyvä. Ostan tosta vielä tommonen. Noin. Eli meillä on näitä 7. Ja nyt me ainakin voidaan tehdä tää niinku full rauta. Tän näkyy pois. Niin kun... Tehdään tällainen vielä. Noin, me saatiin vähän päivitystä tähän meidän boottiin. Eli mä ostan niinku sit uuden tällaiseksi heti kun mulla on varat siihen. Ja sit äkkiä save. Ja load. Noin. Ja just tää nyt lahoa tässä matkalla, niin mä ihmettelen. Koska ei tämmönen romukasa voi minnekään kadota. Ja mun pitää huutaa, jotenka jos mun äänenlaatu on huono, niin se johtuu siitä. Koska mun mikki on ihan sikanurmia, niin kuin kaikki tiedää sen. Jee. No ei tommonen terveyshoito, eikä vähän isompi kakki. Nyt meidän pitäisi aika niinku pitkälle päästä. Ellei jopa loppuu. Tää rötiskä menee pitkään matka. Ei tämmöset mitkään pikkukivet tätä konetta kaada. Tämä niinku teen täällä. Näin. Tää ei käänny vaan mihinkään. No ei se haittaa. Nyt täällä on joku kaveri, joka heittelee meitä. Jos toi tulee päähän, niin sit tulee ärsyttää. Tää on niinkun easy. Se on niinku mitään vaikeeta. Mut mä en muista mikä toi ihme sirkus on. Ainakaan näitä mikä tulee palloja.
Ei palloja mulle. Ei tykkeihin. Tykit ei kestä. Ei vitsi, meiltä lähti tykit. Mikä atomi? Mikä atomipommi se tuommoinen on niin? Tehdään tää uudelleen. Loud. Ja nyt lähdetään ajamaan. Kokeillaan siis tätä samaa uudelleen. Mutta tän jälkeen mä varmaan lopetan. Koska mä en tiedä yhtään kuinka pitkä tästä voi tulla. Mut sit joskus, jos mä pääsen tänne ihan loppuun, niin masseet. Koska se on jokaisesta näistä 8 näistä mitenkaan joku joka osaa laskea, niin laskee 8 kertaa. Et mitä? 10 kertaa 8. Et siitä vissiin saa 80, jos mä osaan laskea. Voitte kertoa paljonko sitä saa, jos tän pääsee loppuun, koska mä en oo ikinä päässyt loppuun. Ja mitäkään puuttavaa tässä niinku ois? En mä tiedä. Mulla on niinku tää mikki se niinku ainut ongelma. Mut kyllä sekin niinku ihan toimii. Mutta kun se ottaa kaiken äänen niin hiljaa. Mutta Fortisella kuuluu ja sekalujalla kaikki voice chat jutut. Ai Saamer, tää sattuu korviin tää. Hiljemmalle kiitos. Atomipompi! Nyt väistellään atomipompeja. Viimeksi kuoltiin tähän näin, mut ei tääkään paha ois. Noihin ei osu. Kyllä tää happo vähän syö. Kunhan mulla ei nyt vaan mee tykit hirveästi, koska mä ehkä tarvitaan niitä kohta. No sinne mä ei vaan mun tykit. Mutta mä ainakin päästän nää krokotiilit. Ei. Oi. Nyt päästiin krokotiilit, tätä me ei päästä. Älä ammu mua päähän. Offa. Ohi meni. Toi ei! Ei mä en ehtinyt. Mä päästiin noin pitkälle. Mä oltais päästy toikin ehkä. No en mä tiedä. Hetkut 2 massia, oh my god. Tää video loppuu tähän, heippa!